Morjensta vaan kaikille ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Meitsi on messukeskuksessa, venemessut niin kuin taustalla näkyy. Siinä on Flipperin 900 ST-vene. Kävin tsekkaamassa sen jo, näyttää aika sairaan huikealta. Ja käydään tsekkaamassa tällä videolla niin suht kattavasti pienistä isoihin veneisiin, mitä kaikkea täällä on tarjolla. Mennään asiaan. Arvoisat katselijat, tässä puhuu kapteeni. Tervetuloa vlogiin. Joo, kyllä täällä kaiken näköisiä veneitä löytyy. Pienistä kumiveneistä ja pikku alumiini ja muovi ja lasikuitupaateista lähtee tuommoisiin kunnon Miami Vice-vehkeisiin ja miljoonia maksaviin luksusjahteihin. Hienohan täällä on olla ja antaa semmoisen pikkupoikamaisuuden niin kuin lähteä vaan niin kuin mielikuvituksen mukana liikkeelle ja katsoa, että minkälaista se olisi olla ja omistaa tuommoinen joku hieno vaatti. Realismi kuitenkin on syytä pitää mukana, mutta hauskaahan tää on. Mä ainakin tykkään, täällä on kiva käydä. Itse arvostan kovasti käsityötä ja puukäsityöhön ja nimenomaan puuveneiden ehostus ja kunnostus on kyllä niin kuin todella huikeeta hommaa. Ei riitä taidot itselläni eikä varmasti kärsivällisyyskään siihen, mutta se on todella todella hienoa, että jengi tekee tätä. Respektit heille ja noin todella todella upeita vehkeitä noin puuveneet, kun on viimeisen päälle laitettu. Vai mitä olette mieltä? No niin, tuossa taustalla on poliisin ja Traficomin ja Rajavartiolaitoksen ja Väyläviraston toimipiste. Ehdottomasti kannattaa käydä tutustumassa tuohon, koska nimittäin nuo veneilysäännöt ja käytännöt ja ohjeet ja kaikki tämmöinen niin kuin vähän byrokratia, mutta myöskin niin kuin äärimmäisen tärkeä turvallisuuden kannalta olevat jutut, niin Suomessa ei välttämättä ole niin hyvin hallussa, koska minäkään en sitä tiennyt, että ilman mitään lupia voi jopa 24 metriä pitkää venettä ohjata Suomessa huviajelumielessä. Ammattitoiminta on sitten jotain muuta, mutta kuitenkin, että aika pitkää potskia voi ajella ilman, että tarvii mitään niin kuin perehdytystä ja koulutusta. Onko se sitten järkevää, niin se on mun mielestä aivan toinen juttu. Itse olen käynyt rannikkolaivurikurssin, josta aikataulujen puutteen vuoksi jäi tentti vielä tekemättä, mutta pitää ottaa nyt hommaksi tänä keväänä, niin käydä kertaus mielessä niin asioita läpi ja hoitaa sitten lupa kuntoon. Paljonhan navigoinnissa on samaa kuin ilmailussakin, mutta silti veneilyssä on omat lainalaisuudet ja nyanssit, merimerkit muun muassa. Tärkeä juttu. Ja täällä on perinteisesti niin hyvinkin kattava niin vapaa-ajan ja lifestyle vesiurheilun ja veneilyn osasto ja plus kalastusosasto. Kalastus ei ole enää itselle niin tärkeä juttu, mitä se on ollut aikanaan silloin teinivuosina, kun on asunut Lapissa. Nyt se on valitettavasti vähän niin kuin jäänyt. Ei löydy vaan aikaa. Mutta sitten tämmöinen niin kuin vesiurheilu, suppilautailu, sun muu sukeltaminen, snorklaaminen, niin ne on sitten taas enemmän niin kuin tällä hetkellä ajankohtaisia juttuja mulle, erityisesti veikkaaminen, siitä mä tykkään. Se on jäänyt kans parina viime vuonna vähän vähemmälle, mutta lauta löytyy himasta, niin varmasti tulevana kesänä tulee sekin testattua taas pitkästä aikaa. Ja nyt on nähty jotain semmoista, mitä en ole aikaisemmin nähnyt, eli siis merenneitoesitys. Aika mielenkiintoista. Tuommoistakin voi harrastaa Suomessa. Taustalla skipperi. Kyllä, skipperi nimenomaan. Ei skipperi, vaan skipperi. Kaupunkivene Sydämi Helsingissä tai pääkaupunkiseudulla ehdottomasti plussaa uusille ideoille ja yrityksille. Toivottavasti menestyy. Samalla kun toivon myöskin merenneitokurssilaisille paljon onnea ja menestystä lajinne parissa. Noin, ja nyt mä tulin Galeon 400 veneen ylätasolle, niin sanotusti ehkä kolmoskerrokseen, koska suoraan alapuolella on toi varsinainen oleskelutila ja sitten kuskin paikka ja molemmille puolille avautuvat terdet ja sitten takahengailutila. Ja täällä ylhäällä
on sohvaa, on kuskin paikka ja pieni kokkaus, nurkkaus. Ja tää on kyllä aika makea potski. Otin tämän Kalleon 400 sen nyt lähempään tarkasteluun, koska tämmönen mahdollisuus minulle annettiin. Näyttää todella hyvältä. Pikkusen, mutta vain pikkusen oman hintahaarukkani ulkopuolella tämä tuote kuitenkin on. Nyt mä oon täällä Kalleon 400 sen omistajan kajutassa, eli keskellä venettä oleva master bedroom. Panoraamaikkunat molemmilla puolilla kylkeä. Ja sitten löytyy oma kylppäri suihkun kanssa. Ja sitten kärjessä on tuommoisella saksimekanismilla toimiva vierashuone. Ja siinä on sitten myöskin pääsy omaan vessaan, jossa on näppärästi kaksi ovea. Että siinä voi juossa sitten semmoisen 3-vuotiaan taaperon kanssa ympyrää tai sitten naismatkustajakarkuun, jos siltä tuntuu. On kyllä tilavan oloinen ja hienon oloinen kaikkinensa niin tää venemakkina. Hieno! Ja ehdottomasti suurin plussa tässä veneessä on niin kuin nämä avattavat terassit molemmilla kylillä. Aivan huikea, lisää tilaa tulee ja tämmönen kiva aurinkojakkara niin laittaa myöskin tähän näin. Nauttii elämästä. Aika siisti. No niin, nytten 2020 venemessut on mun osalta taputeltu. Oli tosi makea tutustua uusiin venemalleihin, vähän hifistellä ja fiilistellä tulevaa kesää. Malta odottaa, että pääsee taas veneilemään. Uutta tuli opittua ja merenneidot nähtyä, joten ei voi valittaa missään nimessä. Laita kommentteja, mitä tykkäät veneilystä, kävitkö itse venemessuilla tänä vuonna ja onko ensi kesällä suunnitteilla jotain venereissuja tai veneilyyn liittyvää. Ja mun on tarkoitus tälle kanavalle tehdä myöskin enemmän veneilyaiheista sisältöä tulevaisuudessa, varsinkin kesällä, niin matsku on luvassa. Luonnollisesti matkailu- ja ilmailuaiheisten videoiden lisäksi. Mut kiskot tsekkasit tämän videon loppuun asti, palataan taas asiaan. Morjens!